Hei, olen Ayush Karka ja olen kotoisin Nepalista. Tulin Suomeen 7-vuotiaana ja aloitin heti ensimmäisen luokan valmistavalla luokalla. Opettelin suomen kieltä koulussa ja vapaa-ajallani. Tässä on esimerkkejä, miten minä opin suomen kieltä. Luin paljon kirjoja. Aloitin ensiksi helpoimmista kirjoista ja siirryin sitten haastavimpiin kirjoihin. Luin myös paljon lehtiä. Valitsin lehdet kiinnostukseni mukaan. Luin esimerkiksi tiedelehteä ja paikallista sanomalehteä, koska siellä oli paljon kiinnostavia aiheita. Opin suomen kieltä puhumalla erilaisissa tilanteissa rohkeasti. Virheet eivät haittaa, kunhan tulee ymmärretyksi. Puhuin suomen kieltä, kun tilasin kahvilassa, asioin kaupassa, leikin leikkipuistossa ja olin kavereiden kanssa. Harrastin jalkapalloa ja siellä puhuin suomea joukkuekavereideni ja valmentajani kanssa. Kirjoitin päivittäin päiväkirjaa suomeksi. Ne olivat lyhyitä tekstejä, joissa kerroin, mitä olin päivän aikana tehnyt. Niitä on ollut hauska lukea jälkeenpäin. Kirjoitin myös tarinoita huvin vuoksi. Aloitin kirjoittamaan mielipidekirjoituksia paikallislehteen, kun olin nelosluokalla. Jatkoin kirjoittamista vuosia, ja viimeisen vuoden olen kirjoittanut kolumneja paikallislehteen. Pienenä katsoin Pikkukakkosta. Siellä kuulin suomen kieltä ja opin paljon uusia sanoja. Vanhempana katsoin muita suomenkielisiä ohjelmia ja elokuvia. Kuuntelin suomalaista musiikkia. Siitä opin paljon uusia sanoja ja omaksuin suomen kielen aksentin. Miten sinä opettelet suomea?